Näk, nyt meni päälle. Tässä on tämmöinen taulu yhden entisen Jyrin naapurin semmoisen henkilön kuin Rötkö Harrilta, kun minä tein hänelle tilastojen saipakkuja mato, joka melkein yli 2 metriä taisi olla. Mie sai soveltaa se omasta päästä ja kun Harri antoi matskut, me sanoi, jaha, tehdään sitten se saipakuja, ei se siinä muuta. Sitten se aika alkas luovutettiin silloin, kun Harri oli Jyrin ja sitten yllätys ihmisen Mika Rikman paikalla 2019 ja Harri oli hommannut saipakakuun laptuotteen yläkerran keittiöön sinä päivänä. Että vähän juhlittiin saipakujan matomerkeissä, eli siitä. Mutta sitten Harri oli päättänyt, pitähän sitä Pekkaakin otetaan muista, niin hän päätti sen, että tehdään pienoismalli saipakujan matosta versio, niin Harri oli sovitellut vähän samaa tyylillä, ja joka sitten me tuli kerran 3 viikkoa sitten laptuotte, että mitä Harri täällä tekee? Jyri sanoi, tuha tänne, kuka täällä on? Mä sanoin, no kun anna, kun mie juon, eikä näin veden. Etkö tunne tätä henkilöä? Mutta eihän me voin tuntea, kun se oli Selin ja sillä oli erilainen tukka. Ja, että se on Harri, Jyri entinen naapuri, Rötkön Harri. Ja tietty työntekijä, kun sai kuulla, että Rötkön Harri tuli käymään, niin hän oli oikein innostunut siitä asiasta. Ja Harri, kun oli kuullut, että me täytyy 58 vuotta, niin hän halusi asioita jälkikäteen tämän syntymäpäiväksi minulle. Että tällaista. Ja me saa katsoa, mikä on hyvä paikka. Olisikohan se tuo? Kato, täysikö? Näin. Tuhat seuraahan tänne päin. No niin. Se pitäisi olla hyvä paikka. Tehdään, oho. Olisiko se siinä hyvä? Tässä, tuossa se on älyttömän eikä, hyvä. Eikö se ole ihan hyvä paikka siitä? On. Niin, että ota läheltäkin. Että eikö se ole ihan sellaisessa saipakuja? Ja sitten se on ja Pekka Rötkö Harri lukee. Niin. Jos Harri kysyy, missä se on, me saat sen saattu keittiöön. Pöydän arvokkaaseen paikkaan, että se on ihan näin, että peukutetaan, että kiitos Harri, kun teit sen, ja muistahan katsoa tämä video, liete, montas minuutti on mennyt? Nyt on mennyt 3 minuuttia. Vieläkö me kerro tästä? Se on jo 3 viikkoa laptuotteen kaikkien ihailtavana, niin he oli sanonut, että onpa hyvin tehty. Ja tänään tietty hei Matto, mattotaulu. Me sanoin, nyt se lähtee oikeaan paikkaan. Eikö se ole näin? Että tällaista, että näinhän se on. Että, eikö se siinä kuulu olla? Näinhän se on. Mitä mitä sinä oot? Hyvä Matto. Annahan se. Se on. Oho. Ja no, mitä tuntuu, kun sinulla on tuollainen norppapaita? Ai tämä? Niin. No mitäs tämä? Annahan siitä oma näkymys. Eilenkä miteittämässä. Ja. Tai painoin tämän kuvan tähän paitaan. Joo. Ja vähän kuvataan noin. Että. Ja sitten siis minä kuulin, että se oli tehnyt saipastakin jonkun jutun. No juu. Että tällaista. Että. Oletko tyytyväinen? Jep. Että sellainen, että vietkö sitä tärkeänä vai ihan tavalliseen paitana? No eiköhän tämä ole ihan käyttöön otettu. No näinhän se on. Saimaa saaressa pikkuinen torppa. Laulahan sitä. Riippuu mikä torppa, se yksi pakatorppa. Ai jaa, nyt rupesi mieneemään. Housui. Nosto operation. Ja sitten mie kuvaan vielä. Totta noi. Kas näin. Jaha, tutkit sen lehtiä. Enkä tuota. Joo.
Haluatko se tutkia lehteä? Haluan. Pitää se tutkia, mitä täällä on. Siellä juhannusta oli. Niin oli, äiti. Ja kohta tulee yksi juttu. Ja kohta me mennään Pekan serkulle tänään. Mennään. Myöhemmin. Aha. Missä se saippajaha? Missä se saippajaha? Tuossa on tommonen. Otetaan. Ui. No niin, siitä joku takapuolinen ihminen. Missä se saippajaha? Oliko se toisessa lehdessä? Tosiaan. Se on se siinä lehdessä. Mutta on se keskiviikkoliitteessä, kato. Ai niin, se oli siinä keskiviikkoliitteessä. Joo, se ymmärrän minä. Tuossa. Mitä siinä näkyy? Siinä on saippajaha. No ota sieltä. Noin, nyt eiköhän lopettaa. Kello on jo puoli, niin pitää lopettaa.